Tällä videolla näet, mitä voisit tehdä tai miten voisit toimia, jos koiran etsinnän aikana tulee joku häiriö, johon se lähtee vähän reagoimaan. Tässä Halla hienosti itsenäisesti etsii hajupilveä. Annan sille taas rutkasti tilaa, en lähde ohjailemaan. Ja se hyvin nappaskin tuolta korkean kätkön. Ja sitten se lähtee vähän tutkailemaan hajupilveä, että minnekäs se oikein meneekään. Ja tässä kun se on tarkentelemassa, niin ulkoa kuuluu ääni, jota se sitten rupeaa katsomaan. Ja sitten sillä jää se homma pienesti kesken, se lähtee tonne oveen kohti. Ja sitten mä annan sille ohjaukseen tulo vihjeen, joka on meillä semmoinen äänimerkki, ja ohjaan toisesta suunnasta sinne, missä mä oon nähnyt, että se reagoi. Taas annan sille tilaa, en yhtään paineista sitä niin kuin uudestaan tonne jotenkin etsimään tai näytä, vaan annan sen tehdä itsenäisesti hommat loppuun saakka. Ja sittenhän se menikin tarkentamaan, teki ilmaisun, ja sieltä tuli hieno löytö.